Lääkärissä käynti on käytännössä mahdotonta, jos ei osaa kieltä. Sen takia tulkit ovat todella tärkeitä. Onneksi Järvenpäässä löytyy jonkin verran vapaaehtoisia tulkkeja ja tänään tavoitinkin Elenan, joka on auttamassa erästä pariskuntaa. Iltapäivällä menenkin sitten viemään sänkyä paikasta toiseen. Tänään pidin pienelle joukolle tekoälykoulutusta, Kirsin tekoälytärpit. Käytän itse aika paljon tekoälyä työssä ja vapaa-ajalla ja näen sen hyvinkin hyödylliseksi ja uskon, että se tulee tehostamaan aika monen työtä jatkossa.